Pokeballot, tervetuloa seuraamaan jälleen kerran uutta videota. Tänään päästään taas jatkamaan tätä pöytäprojektia ja pidemmittä puhetta mennään katsomaan, että miten tätä jatkettiin. Elikkä ensimmäisenä aloitettiin tästä pöydän kannen hiomisesta, tästä tekemisestä. Mulla ei oo mitään sen parempaa videota, eli mä voin nyt kertoa, että miten tää kansi on tehty. Suurin piirtein näin yksinkertaisesti, eli toi kansihan on niinku liimalevyä, eli eka on otettu oikein mittaisia puita, ja näistä sitten on vähän höyläilty niitä ensiksi, ja sitten tehty niistä liimalevy. Sen jälkeen kun se on liimattu ja annettu sen kuivua, sen jälkeen se on vedetty höylästä, eli tää on nyt noin 3,5 senttiä paksu tällä hetkellä. Ja sitten tosta molemmista päistä otettiin eka niin paljon, että siitä tulee oikein mittainen, ja sen jälkeen käsisahalla on sitten noi tehty noi vinot pää tohon. Ja nyt sitten seuraavana hiotaan tää P240 hiomapaperilla. Se on ihan hyvä, voi olla ottaa myös vähän silempää, niin saa vielä paremman pinnan. Sen jälkeen, kun kansi oli hiottu, lähdettiin takas näiden laatikko-osien kimppuun. Elikkä meidän pitää vielä laittaa noihin noin jalat, joten alettiin poraa niille reikiä. 4 reikää jokaiselle jalalle. Yhteensä tarvitsette 8 jalkaa noihin laatikko-osiin ja kanteen sitten lisäksi 2 jalkaa. Ja näille hintaa tuli noin 27 euroa. Eli noin tehtiin jokaiselle jalalle, porattekä reijät ja sitten laitettiin ruuvella kiinni. Ja ottakaa huomioon, että tuo jalka tulee tarpeeksi reunaan, että se on ton sivulevyn alla, koska se sivulevy tukee tota jalkaa kaikista parhaiten. Sitten kun oltiin noihin laatikoihin saatu noin jalat, siirryttiin seuraavaksi ton pöydän kannen kimppuun. Eli siihen porattiin myös yhtä suorat reijät. Ja niin kun niitä reikiä porattiin, katsotaan, että ne on yhtä kaukana toisistaan tai tosta reunasta, mikä tossa näkyy, tosta vinosta reunasta. Ne on sitten tasaisen siistin näköiset, kun ne on samoissa kohtaa molemmilla puolilla. Sitten kun oltiin saatu jalat kiinni, alettiin asentamaan tämmösiä kulmarautoja. Eli näille porattiin ensiksi reijät, jonka jälkeen nekin laitettiin sitten ruuveilla kiinni. Ja näitä periaatteessa tartte, mutta mä nyt laitoin nää varuuksi, jos jotain sattuisi menemään pieleen. Ja lisäksi nää auttoi siinä kannen asennusvaiheessa sitten saamaan sen oikealle korkeudelle, joten mä todellakin suosittelen näitä laitettavaksi, koska jos ette laita näitä, ja sitten te alatte laittaa sitä kantta suoraan ilman näitä rautoja, niin se on niin haastavaa, että te ette tuu varmaan saamaan sitä suoraan ilman näitä rautoja. Ja tässä vaiheessa mä tajusin, että mä saan ton laatikon etulevyn tosta vielä paremmin kiinni, kun mä otan ton kannen vielä irti ja laitan tohon ruuvit, niin sit noi ei näy noin ruuvit, kun toi kansi tulee tohon eteen, niin toin kans niinku ruuvi, mikä teidän kannattaa ehdottomasti laittaa tonne. Eli seuraavaksi tosiaan, kun ne oli asennettu noihin laatikoihin, ne asennettiin sitten pöytään, eli pöytään myös ensin reikä. Ja muistaakseni mä oon käyttänyt näissä kaikissa vaiheissa 3 millin tai 4 millin poraa. Toki riippuu, että minkä paksuisia ruuveja te käytätte, että mitä poraa te sitten käytätte näihin. Eli porataan aika kanteen reijät, ja sitten laitetaan se ruuveilla kiinni tuohon kanteen. Sen jälkeen kun se on kannes kiinni, niin sitten säädätte noi raudat vaan oikealle korkuudelle. Eli sitten kun noi ruuvit oli molemmille puolille saatu ja kansi on saatu kiinni, aletaan laittamaan tämmösiä lasinkorottimia tähän näin, että se ilma myös kiertää sitten hieman paremmin siellä, kun sinne kone asentaa. Ja lisäksi mulla oli vähän ongelmia jalkojen pituuksienkaan, niin piti saada tuohon tommoset korokkeet. Sen jälkeen alettiin sitten poramaan reikiä, vähän isompia reikiä isommille ruuville laatikosta suoraan kanteen ja laittamaan niihin sitten tämmösiä paksumpia, pitempiä ruuvia. Ja näitä laitettiin 3 kappaletta molemmille puolille.
Ja tällainen jakso tällä kertaa, vähän lyhyempi kuin viimeksi, mutta ensi kerralla sitten todennäköisesti päästään asentamaan tuota konetta tonne sisälle. Tosiaan, tämmönen video tällä kertaa, muista tykätä videosta ja laittaa kanavatilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Se on sitä kertaa, moi moi!